Joo, nyt on jo tiistai aamu. Olen tornissa. Eilen kierretti mahlatti 13 tuntia. Siellä näkyy nyt mahlatti, Suomen suurin saari, johon ei mene tietä. Ja tiettävästi ei ole yhtä mökki. Järvelle ei mennä lähipäivin, kun tuulee. Me ollaan ne edetä sadetta kammissa, kotakammissa ja ruoanlaitto. Nyt harjoitella. Siinä on poroa ja siinä on sitten kanaa. Ja kanan muna. Ja sitten on kotoperuni. Röttänä. Aika herkullinen materiaa tulossa. Meillä on täältä tämmöinen. Näytän tätä maisemaa. Siellä on meidän kelo on kaatunut. Viime näkemä. Siinä on 10 vuotta vanha mettä. Ruma aukko on joku sanonut. Mun mielestä aukko ei se kauneempaa mikki. Suopursu. Suopursu kukkia. Nuoret puut, nuorisopuut kasvanet. Se rupesi selkeämään nyt. Koko aamupäivä, yö ja aamupäivä satanut. Sitten tämä on erikoinen paikka kans, kun täältä nähdään Rahajärvi. Meillä on tämmönen 11 vuotta ollut tässä kammi. Kotakammi. Nukutaan tuossa näyteikkuna. Me oltiin aikoinaan tämmössä aukkoon. Tässä oli just istutettu mettä silloin. Nyt se on 11 vuotta vanhaa. Suopursukukki ja nyt mennään katsomaan, meidän kelo on kaatunut. Oksan alla. Tää on semmonen keloko. On tuo aika nuori puu ja se on näköjään lahonnut. Keskeltä vähän kelottunut. Ei se kunnolla vielä ollut kelottunut, kun se on kaatunut. Suopursu kukkii täällä taimikossa. Kyllä tämä on kaunis, ei siinä. Siinä vasemmalla Ukonjärvi. Tuolla kauempan on Rahajärvi. Siinä näkyy samassa kuvassa molemmat. Ukonjärvi ja Rahajärvi. Tie on siinä välissä, voimalaitos on siinä kohtaa. Olen täällä korkeamman kohta. Siinä on se, kun eilen käytti katsomassa sitä rantaa, että pääseekö siitä autolla päästä tuohon viereen. Ja ei siellä ole mökki, kartas on mökki, mutta ei ole mökki. Sieltä pääsee. Se on Inari, yksi osa tulee tänne. En ole ennen tiennyt, vaikka ollut tässä jo kauan. Siitä voi päästä veneellä Inarille lauantain, kun on tyyni. Tässä on tämä, meidän on 20 metriä valtiometästä aukossa. Ja tässä on ikimettä. Siinä on tämmönen koivikko suo mäen pää. Se on aika outo. Soistu. Täällä on niin kosteita ilma. Tässä on tämmösi komioi mäntyi. No joo, me lähdettiin puolen päivän hankittu kävelyretkiä tähän lähelle. Sataa vihma. 10 astetta lämmintä. Ei se kylmyysmittä mennä, mutta valtiomaat. Tää on hieno puisto, kyllä ei siinä mitään. Se on aikoinaan tuo lohkottu yksityisillä ja siinä on tullut hakattu sitten. Eikä tässäkään paljon hakkaamista olisi kuin muutama hyvä puu siellä ja täällä.
keväsi vettä ja siellä on vähän vieläkin vettä. Se menee maan läpi tuon noin. Meidänkin on tuolla sitten järvenrannassa lähde, niin se menee sinne niin, maan läpi ja nousee sieltä ylös. Kello on joskus kaatunut. Aika jässäkkä olla. Tuossa koivus joku ihmetauti siinäkin. Tässä on sitten tämmönen yksi kummajainen kanssa. Mä olen sitten ihmetellyt monta kertaa, että täällä mä niinku... Tässä on niinku pian kumpu vaaran päällä. On suo. Ja sitten on koivu. Siihen aikaan ollut sitten poroi vähän koivu on päässyt alkkuun. Ja täällä on suopursu. Ei kuki vielä, kun iso metä alla. Tää on ihan erikoinen paikka, kun tämä on nyt tässä aukossa taas. Ja siellä näkyy tunturit taustalla. Niin täällä ylhäällä on niin kostea, että se on melkein suot, että suopursu kukki. Ihan laajasti, niin kuin taimikossa. Siinä on komia kelo. Se on Jämtisten rajalla. Se on sinne ollut kauan. Yläpään sortu. Jässäkkä. Aikoinaan loukkaantunut. Ja lähde, kaivo. Pistin tuommoisen putkenpätkä ja kanne. Tässä oli lähde ja on lähde. Siitä saa lämmin puhdasta vettä. Ja tässä on pien lampi, järvi. Järveksi tämän lasketaan, ei tämän lamme olekaan. Se on joku 150 metriä pitkä. Et semmoinen reilu hehtaari. Ja hilla kukkii vähän ja... Ja tää aurinkolampi, mä sain antaa nimeä. Siinä on toinen lähde. Vähän kuivempi, mutta jos sen tekisi, niin kysyt, vesi tulee. Tässä on se lampi päässä ollanne. Hieno lampi täällä. Näitä on Inarin kunnassa 10 000. Tässä on yksi. Ja siellä lentää joku. Viklo, metsäviklo taas lenttää sinne saareen. Siinä on muurahaispesä, ikivanha. Ja siinä on vielä viimeiset murkut asunut ja ollut. Mutta nyt se on autio, kuollut pesä. Puolukka on vallottanut sen. Siinäkin on hieno keloko. Oma oksa on ottanut vastaan ja kaatun kunnolla. On täällä ollut ja... Tässä näkee luonto kuin joo, niin variksenmarja, kaarnikka nousee, puolukka nousee ylös. Ja tässä on isoja puita ja keloja ja ei lähelläkään ympärillä. Kelo, männikäs. Siinä on kanto, aika hieno. Kaulamättäitä, tässä on tämmöinen kevällinen. Kevästä on vähän aikaa vettä. Siinä on näitä kaulamättä. Siinä on iso puu joskus kolhiintunut. Siinä on taidetta. Väritys on hieno. Kelo. 500 vuotta vanha aihki. Vaikki kuvat sitä, kun se on taivas vasta. Mutta iso. Moni haluaa jonkun julkkiksen kanssa saman kuvan ja sanoa, että se on selfie. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta me ollaan nyt meidän julkis on luonto. Ja sieltä taustalla, nyt tultiin siellä suolta, siellä on pien järvi. Tää on ruskal melkein hieno kuin nyt, mutta kuitenkin. No nyt mä käännän tätä systeemiä hiukan.
kamerat ja katso itse siitä suolpäin. Se on kyllä hieno. Hieno, mutta en mä tiedä, onko tämä systeemi hieno, että kuvaaja pälpättää. Kyllä mun mielestä se on sillä lailla, että tuo noin niin... Jaani se kuvaa tämän päin. Että kuvataan kohdat eikä selostaja eikä kuvaaja. Se on tämmöistä sitten, jos no hiukan on hyttysi tullut, on joku 10 astetta ja koko päivä oltu sisällä. Sade ei kunnolla sataan, mutta sen verran, että ei voi lähti tämmöisellä pikkuretkeltä. Ja nyt näyttää, että sata huome. Yksi konsti oli, että läksisi yöretkelle. Sain äkki jakseta, kun lähti. Siinä on hieno kanta. Kelo. Siinä on jo. Siellä on orava. Oho, hyppäs orava. Se on hiukan ihmeessä, että kuka hullu täällä on. 2 lapihullua. Olen ennenkin täällä kuvannut, niin ne kattoja ja ihmettelen, kun ei täällä ole ikäihmisiä ennen ollut. Ketä ne on. Se yhdistää meidän poroksi ja ei pelkkä kovin paljon. Se on joku 10 metriä. Se oli tässä kelosalkkuja. Me ollaan menossa ylöspäin. Juppuravaara huipulle. No joo, pistin tämmöisen tapauksen, kun tullaan tän Juppura huipulle. Ja kun en mä katso telkkari, enkä radio, enkä vähän lue lehti. Olen metittynyt pahasti. Ja tullut miettinyt näitä luontoasioi. Monessa tapauksessa ylisuojellaan luontoa, lintuja, eläimiä. Sen suojelijan tarvitsisi ottaa vastuu siitä. Jokainen suojelu vaikuttaa myös ympäristöön, lintulajeihin. Joku ylisuojelu vähentää, jotta muut laji rajusti. Eli sen täytyisi ottaa vastuu siitä, että ja koko maapallo, jos täällä suojellaan liikaa, niin sitten josta se tuote otetaan kuitenkin. Ja joku suojelu saattaa jopa aiheuttaa nälähättä jossain. Ei se ole niin yksinkertainen, että suojella se ja tämä. Ja sitten on tuo... Siitä saa tietysti julkisuutta, kun suojeltu, mutta ei se ole. Esimerkki on nyt esimerkiksi hirveen metsästys. Niin he ovat ottanut sen vastuun, että niitä se kanta pysyy sopivan eikä aiheuta liikaa haittaa. Ja on tietysti ollut paljon silloin suojellaan, kun siellä meinaa sukupuuttoon kuolla. Mutta niitä on monta laji, kun ei ole lähelläkään. Toisella puolella lähellä on valtava määrä sitä lajia. Että ei maailmanlaajuisesti ole mitään suojelutarvetta. Mutta täällä kiusataan ihmisiä määrätyllä suojeluvitsannoa suuttakaan siihen. Mutta se on monta muut asiaa. Sen verran tätä nykytilannetta, kun on se sota siellä, niin se on niin kuin sillä lailla järjetön. Eihän siitä maapallo pinta-ala kasvaa, vaan se päätäntävalta siitä vähän menee toisin ajatteleville, kun se nyt on. Siellä näkyy Inarijärvi. Samoin tuolla. Mä kuvaan sitä Mahlatin kiertosoutua. Siellä on Veskoniemi, se satama jossain. Siellä sataa. Tuosta me soudeltiin. Se on tommonen
100-200 metriä. Tuossa on se saari, kun mä nyt jälkeen kuulin. Oli se vankileiri, sora-aikainen. Onko se tuo saari? Tai siinä, noin paikkeilla. Tää on se iso hyttysen kiussa, hiuka. Ei ole öljykä mukana. Joo, tosta me soudettiin. 15 tuntia meni kierros. Ei ollut ihan, oli hieno reissu, ei täältä sitä voi kuvitellakaan. Tässä on se vuoriainen, 120 metriä korkki. Mä olen melkein samassa tasossa nyt. Jyrkkäreunainen tommonen vuori. Se on sieltä saaren puolella, muuten menisin katsomaan. Sieltä näkyy nyt sitten yli tuo Mahlati yli. Jääsaari tai jääluolaten päällä on pikkumaura, tuommoinen saari, mahdollisesti. Tästä kohtaa ei näe, että tässä alapuolella on joku 50 metriä purotusta, ei saisi purot. Tuossa on haapa ruskalla. Tuossa on se semmoinen, kun se venereitti teki muut täysmutka. Vinkkeli ja tämmönen kapea väli. Ja me oltiin tuossa tiellä. Ollaan Juppuran korkeimmalla kohdalla. Mutta ei niinku melkein kaikista näistä vaaroista ei näe paljon mitään. Tästä näkyy tuolta välistä. Mutta se on, jos jossain kantilla jyrkänne, niin sit kannattaa mennä, kun se jyrkänteen päältä näkyy jo puitelle. Tässäkin on pitkä jyrkän. Lähes 100 metri korkki. Näkyisi tuon Mahlattipäin. Aika erikoinen tapaus. Se on jo ikivanha puu. Se on, varsinainen puu on kelottunut, mutta oksasta lähtenyt. Ja lähtenyt sitten toisen puun kaverin ylöspäin. Ja varmuuden vuoksi niin tuolla niin mennyt ympäri, ettei vaan oksa kaaru. Se on pelkkä yhtä pitkä tämä runkopuu, tämä oksa kasvaa vieressä. Aika jässäkkä. Täällä on näitä vaikka kuijaa paljon. Tuolla on aika pahka. Ison puun kyljessä. No joo, nyt tuli tän alemmaksi. Täällä on tämmönen luonnonlampi. Keväsi on vet, kesällä se saattaa mennä kuivaksi, sikin haihtuu. Ja mennä. Alussa katsottiin sitä lähdettä, niin se on tuolla alapuolella. Ja tuossa on hiekkaa tämäkin ottaa ja kallio enempi tää on. Se valuu sinne. Tässä on muutama kaula. Mä tässä äsken puhuisin luonnonsuojelusta. Se on nimenomaan nyt vielä, että en mä kiellä suojelu, mutta se tarvitsisi ottaa vastuu siitä, että aiheuttaako se jollain toisen lajille suurta haittaa joku suojelu. Selvästi on nähtävissä, mutta sen sanoa, että joku suojelu mennyt yli monessa paikkaa. Eli suojelija ei ottanut vastuut siitä, vaikka se jotta laji meni lähes sukupuuttoon, se suojelun tähden. Mä olen täällä pienen lammerannassa ja täällä on hyvä ajatella. Puhukki, ei kaikki ole järkeviä, mutta ei ihmisen toime kaikki ei järkeviä olekaan. Silloin sanottiin, että 5 vuotta taikka sitä ennen, niin tässä talvehtii karhu. Eikä tässä karhunpesä kivi tuolla. On 10 kilsaa. Tuolla on toinen iso kivi. Mutta tuossa on oikein hyvä luolaa talvella. Luonto antoi meille lepopäivä. Nyt ehtoisten tehtiin tämmönen joku 3 kilsaa. Tässä kohta voi ihmetellä sitä, että kun luontoretkivideokuvaus on niin alkutekijöissä.
37 vuotta mäkin olen kuvannut, ei se vielä ole ihmiset sitä omaksunut. Pien porukka, luontokuvausta ei ole lainkaan. Jotta on jarruttaa sen kehitystä. Meidän auto on 38 vuotta. Heti sen jälkeen tuli videot.